Hyvät kunnioitettavat Karelia-klubin juhlavieraat. Suomen ja Viron itsenäistyneet valtiot saivat solmittua lokakuussa vuonna 1920 rauhan entisen vihollismaan Neuvostoliiton kanssa. Tuossa rauhassa 100 vuotta sitten nämä molemmat valtiot saivat pitkään kaivatun rauhan ja rauhan rajat, jotka ovat pysyneet kansojemme muistissa, mutta jotka rikkoutuivat ensimmäistä maailmansotaa seuraavina toisen maailmansodan vuosina, jolloin kumpikin maa joutui uudelleen puolustamaan maataan ja kansansa ja omia rajojaan. Molemmat kansat ovat joutuneet kärsimään niitä vastaan käydyissä hyökkäyssodissa. Molemmat kansat ovat tukeneet toisiaan sotien keskellä. Suomen pohjan pojat menivät Viron Eestin avuksi ja Viron Suomi-pojat tulivat Suomea auttamaan, kun oli kovat paikat. Oma isäni karkasi vain 16-vuotiaana poikana Viroon taistelemaan vuonna 1918 pohjanpojissa. Minun suhteeni Viroon on ollut lämmin ja empaattinen. Kun isäni taisteli Viroa vapaaksi, niin oma äitini kävi laulamassa Viron laulujuhlilla ennen vuotta 1991 useana vuonna ja solmimassa ystävyys- ja perhesuhteita etenkin tallinnalaisiin. Ennen kuin päästän illan puhujat esiintymään, niin kiitän teitä kaikkia paikalle saapuneita ja myös meitä verkossa seuraavia kiinnostuksestanne tätä tilaisuuttamme kohtaan. Ja pysymään Karelia-klubin uskollisena ystävinä, niin kuin mekin olemme teidän ja Tarton rauhan aktiivien ystävinä. On ilo olla täällä teidän kanssanne. Raimo Partanen, Karelia-klubi ry. Tämän puheen laitteen pitäisikö laittaa. Mä todennäköisesti tuun tässä liikkumaan, niin mä laitan sen tänne. Näin näyttää avaruusmieheltä. Joo, eli mullahan on oma sukuhistoria silleen, että isä on syntynyt Viipurissa ja meillä on tuolla Uudella kirkolla Hyttilän kylässä tila. Ja lähdemme tietysti siitä, niin kuin itse asiassa kansainväliset sopimuksetkin lähtevät siitä, että ne ovat edelleen meidän sukumme omistuksessa. Ja tätä olen itse asiassa yrittänyt tuoda esiin monissa mun julkaisuissakin, että vaikka raja vaihtuu, omistusoikeus ei muutu. Silloin vanhoja perusteita vanhoissa aikaisemmissa kansainvälisissä sopimuksissa, mutta sillä on myös pohjaa näissä uusissa nykyisissä, joissa monessa tullaan nimenomaan siihen, että se, että ihmisiä tämmöisessä sotatilanteessa ei saisi ensinnäkin lähteä pakko siirtämään. Ja vaikka väkeä siirrettäisinkin, niin omistusoikeuksiin se ei koske. Ja miten mä lähden nyt tätä asiaa niin kuin tapailemaan, on tämmöinen pidempi historian juoksu tai kulku. Ja se, että me ylipäätään pystytään puhumaan näistä rajoista, jotka nyt tässä meidän tapauksessa tulee niin kuin Suomen sukuisten kansojen ja slaavivenäläisten kansojen välillä, se edellyttää sitä, että on olemassa nämä kansat ja että on olemassa rajat, mistä voidaan sopia tai neuvotella. Ja mehän tultiin tänne väestönä noin 10 000 vuotta sitten. Nykytutkimuksen mukaan geneettisesti sanotaan, että me ollaan pääsääntöisesti niin sanottuja uusia itä-eurooppalaisia. Ja meidän sukujuuret juontaa pääsääntöisesti täältä itäisestä Keski-Euroopasta, pois lukien ehkä saamelaisväestöt, joilla sukujuuret haarautuvat enemmän osittain tänne Länsi-Euroopan, Iberian refugin
ja sitten täältä Suomen suunnasta tulleiden Suomen saamelaisten välille. Mutta se on semmoinen asia, mihin ei tässä yhteydessä kannata mennä, koska siellähän Lapissa tapellaan tälläkin hetkellä omistusoikeuksista ja siitä, että kuka on saamelainen. Mutta sitä ei pysty tässä ratkaisemaan. Mutta voidaan kuitenkin sanoa, että meillä on täällä ollut tietty kantapopulaatio, jolla on ollut tähän maahan sekä hallinta että omistusoikeus. Ja me ollaan jouduttu sitä puolustamaan, että me pystytään pitämään se maa omassa hallinnassamme. Ja silloin kun puhutaan suomalaisista tai Itämeren suomalaisista, niin tässä on varsinkin virolaiset ollut hyvin aktiivisia tämän asian selvittelyssä. Minusta Paul Alvre on ollut tämmöinen henkilö, joka on kannattanut sitä näkemystä, että Itämeren suomalaiset tuli Viron kautta tänne Suomen niemelle jo noin 5000 vuotta sitten, mikä sattuu suurin piirtein samaan aikaan, jolloin tuli nämä niin sanotut itäiset arokansat, Jamnakurganit, joista on itse asiassa viime vuosina ollut aika paljon keskustelua, koska puhutaan myös sitä, että heidän saapuminen Keski-Eurooppaan käytännössä katsoen muutti koko muun muassa Saksan alueen väestögenetiikan täysin. Meillä tätä ihan näin selkeää, sanotaanko, väestönvaihtoa ei tapahtunut, mutta meille tuli tätä Jamna-väestöä tuli Baltian kautta siinä noin 2500 vuotta ennen Kristusta. Ja tämä väestö osittain sitten sekoittui myös paikallisen väestön kanssa ja tuotti sitten myöskin uusia väestö- ja kielijakoja tähän maahan. Ja osittain tämä väestö liikkuu täältä Suomen kautta myös sitten tuonne Länsi-Ruotsiin. Se mikä on tämän niin kuin meidän Karjalan asian kannalta ehkä olennaisinta on se, että me ollaan jouduttu olemaan semmoisten väestöliikkeiden kohteena, joka on koskenut erityisesti germaaniheimoja ja slaaviheimoja. Ja tässä on vähän noita aikaisempia, ja täällä näkyy, että tuolla on tämmöinen Annos Pekke, joka on latvialainen, aika hyvä alan harrastaja. Ja me nähdään siitä, että tämä slaavi-ekspansio on ollut meidän kannalta se ehkä kaikkein ongelmallisin, kuten myöskin Baltian kannalta. Ja tämä on tarkoittanut sitä, että sekä balttiheimot että suomalais-ugrilaisheimot ovat joutuneet asteittain pikkuhiljaa vetäytymään pohjoisemmaksi niiltä alueilta, mitä he ovat aikaisemmin asuttaneet. Ja täällä sitten on myös Akateemisen Karjalan seuran kartta, missä näyttää, että tämä alue tänne olisi muinais-Karjala-alue, että mikä hyvinkin saattaa pitää paikkansa, riippuen vähän tietysti, miten määritellään sitten tämä genetiikka tässä asiassa. Ja tämä ehkä voidaan pitää kuitenkin ratkaisempana ajanjaksona tässä, eli aika, joka liittyy viikinkiretkiin ja sitten tähän jatkuvaan slaavilaisheimojen nousuun ylös tänne meidän seudulle. Noin vuonna 1000 tulivat slaaviheimot tuonne Laatokan etelärannikolle ja siitä lähtien ovat siellä myöskin pysyttäytyneet ja myöskin jatkuvasti laajentaneet sitä läsnäoloaan. Ja meillähän voidaan sanoa, että mitkä on nämä vuoden 44-47 rajat, se on se alue tai se ulottuvuus, mihin saakka nämä slaaviheimot on tähän mennessä tänne Suomenniemen suuntaan tulleet. Ja mehän tiedetään, me ollaan seurattu uutisia, että tähän ei suinkaan pysähtynyt tämä liikkuvuus. Meillähän on jatkuvasti tulossa idästä, vaikka Venäjä myös kärsii väestökadosta, meillä on jatkuvasti tulossa venäläisiä maahanmuuttajia tänne. Ja venäläiset hankkivat täältä erilaisia kiinteistöjä, niin kuin tiedätte, monissa strategistakin paikoista. Et mä näkisin tämän asian semmoisena, että siitä kannattaa edelleenkin
kantaa huolta. Tässä näkyy vielä näitä Itämeren suomalaisia heimoja. Mä oikeastaan menen tästä eteen. Täällä on vatjalaisia. Vatjalaiset oli yksi sellainen heimo, jonka katsotaan kadonneen myös. Ja sitten me tullaan tähän rajavaiheeseen. Eli meillähän on täällä aika lailla sama tilanne kuin on itse asiassa Lähi-idässä ollut. Eli molemmat seurathan ovat olleet ristiretkien kohteina. Ja myös täällä on ollut kisailua siitä, onko läntiset vaikka itäiset uskonnon variaatiot vahvoilla. Tietysti idässä siellä on ollut tämä Lähi-idässä tietysti tämä niin kuin islamin paine, joka meillä sitten sillä tavalla ei ole tuntunut täällä. Mutta samantyyppinen jako, mikä näkyy myös käytössä sanastossa ja retoriikassa. Me puhutaan aika paljon sitä idän uhasta. Ja tämä idän uhka tulee nimenomaan myöskin tämä Lähi-idän sanaston kautta. Iran-tyyppinen uhka on niin kuin vastaava kuin mitä meillä sitten on ehkä nämä niin kuin venäläiset, slaavilaiset, jotka pyrkivät tänne meidän perintömaille. Ja tässä myös nähdään tämä Venäjän laajentuminen. Ruotsin valtahan jatkui sinne 1600-luvun alkupuolelle saakka. 1617 Tolbovan rauha oli se, millä Ruotsin rajat itäänpäin saivat sen laajemman vaiheensa. Ja sitten tultiinkin jo seuraavalle vuosisadalle 1709. Poltavan taistelu pidetään tämmöisenä, joka lopullisesti taittoi sen Ruotsin suurvalta-ajan. Ja myös tässä Poltavan tapauksessa on, niin kuin oli monissa muissakin aikaisemmissa vaiheissa, että kun Ruotsi oli kiinnostunut näistä muista laajemmista, sanotaanko kansainvälisimmistä omistuksistaan ja hallinnoistaan, niin täällä paikallisväestö joutui aika paljon tekemään itse tätä maanpuolustuspuuhaa. Ja sehän ei sitten niillä resursseilla ollut aina täysin mahdollistakaan. Ja tässä, jos puhutaan tästä uskontojen laajentumisesta, niin tässähän itse asiassa pisimmän kuoren siinä yhdessä vaiheessa veti ainakin ortodoksinen bysanttilainen usko, joka osittain viikinkiretkien seurauksena laajeni myös sitten Kanta-Ruotsin alueelle Gotlantiin saakka. Ja tähän kamppailuun lähti mukaan sitten myös Paavin kirkko, jolla sitten oikeutettiin tämä niin ruotsalaisten asettuminen tänne Suomeen ja myös tämän alueen laajentaminen itään. Eli me voidaan ajatella sitä, että me ollaan oltu tässä jatkuvasti tämmöisen itäisen ja läntisen kulttuuripaineen kohteena ja jouduttu siinä tilassa luomaan sitten tämä meidän oma kulttuurimme, ja joka itse asiassa monessa suhteessa on kadonnut myös sinne historian hämärään, koska erityyppinen asiakirja-aineisto on monessakin yhteydessä, semmoista Turun palojen yhteydessä kadonnut. Mutta mikä tähän itäiseen uhkaan on mun mielestä liittynyt oleellisena asiana on myöskin se, että meillä on Venäjä itse oli aina sinne Ivana kolmanteen, eli Ivana Julman isään saakka joutui tatariheimojen ja sitten näiden itäisten mongoliheimojen painostuksen alaiseksi ja osittain myös hallinnan alaiseksi. Ja Ivana kolmas sen lisäksi, että hän sitten murskasi Novgorodin vallan, hän lähti ajamaan näitä sikäläisten venäläisten itäistä uhkaa idemmäksi. Ja tässä kävi itse asiassa aika pitkälle samantyyppinen juttu kuin mikä kävi Pohjois-Amerikan maantarjalla, kun Yhdysvallat laajeni Tyynelle valtamerelle, niin Venäjällä oli vastaavanlainen laajentuminen myöskin sitten tänne toisen valtameren rannikolle, ja tähän käy niinkin pitkälle, että Venäjän hallitsi myös Alaskaa yhdessä vaiheessa.
Ja Alaskahan oli myös paikka, missä oli myös monia suomalaisia kuvernöörejä. Ja tätä itse asiassa kannattaa, mä oon ajatellut tätä myös niin kuin nykymaailman poliittisen tilanteen kannalta. Nyt on tullut tässä viime aikoina nostettu esiin paljon, että Kiinaan on lähtenyt rakentamaan omaa niin kuin geopolitiikkaansa erinäistä syistä johtuen. Mutta, ja myöskin on nähty keskustelu siitä, että Venäjä ja Kiina, niillä on ollut yhteisiä intressejä muun muassa täällä Itämeren turvallisuuskysymyksiin liittyen. Mutta mä oon ainakin tähän saakka nähnyt vielä tämän tilanteen sillä tavalla, että Kiina on samantyyppinen itäinen uhka Venäjälle vielä, joka tavallaan sitoo venäläisiä resursseja ja tavallaan toimii tämmöisenä pidäkkeenä myöskin heille. Ja itse asiassa venäläiset tietää tänne, ja kiinalaiset myöskin, nyt on pitkään ollut jo puhetta siitä, että kiinalaiset pikkuhiljaa kolonisoi Siperian. Ja tämä tulee olemaan, venäläiset tiedostaa sen, ja tämä tulee olemaan myös heille aika mielenkiintoinen asia. Mutta tilanne sitten siinä vaiheessa me päästiin tähän vaiheeseen, että meillä, mä näytän tuosta tämän seuraavan kuvan. Eli kun me oltiin päästy tähän vaiheeseen, että meidät oltiin silloin ison ja pikkuvihan aikana kerran miehitetty, ja silloinhan nämä jäi osa Puolasta ja Viro ja Latvia jäivät silloin jo Venäjän alaisuuteen. Meiltähän täältä venäläiset vielä lähtivät pois sekä isovihan että pikkuvihan jälkeen. Mutta tässä tilanteessa kävi tämä tilanne myös niin, että itse asiassa Venäjältä tulleen ajatuksen myötä, eli Elisabeth ensimmäisen manifestin myötä, Suomessa tuli innostusta tämän itsenäisyyspyrkimyksen, jota Sprengpurten sitten edisti, muun muassa tuolla Napoleonin hovissa. Ja tämä sitten erinäisten kulkujen kautta tuli sitten johtamaankin myös sitten, että Suomi irrotettiin Venäjän vallan alaisuudesta ja siirrettiin Venäjän vallan alaisuuteen. Niin kuin tässä mainitsin, niin sitä Martta Tilsin sopimusta on verrattu tuohon Molotov-Ribbentrop-sopimukseen, millä sitten vähän niin kuin meidän päiden yläpuolella meidät sitten jaettiin geopoliittisiin leireihin. Ja tässä vaiheessakin näkyy, eli tämä englantilaisten osuus, että itse olen seurannut muutaman vallankumousta, että Suomen 1918 Venäjän vallankumousta ja Meksikon vallankumousta, ja molemmissa on ollut tämmöinen kansainvälinen ulottuvuus, mikä monesti onkin läsnä, koska jonkun vallankumous on yleensä aina jonkun etu. Siellä on jotkut ulkopuoliset tahot rahoittamassa tai tukemassa sitä. Mutta meidän tapaus täällä Venäjän vallankumouksen yhteydessä oli mun mielestä vieläkin moniulotteisempi. Se oli hyvin paljon enemmän näitä ulkomaisia käsiä. Ja täällä oli myös englantilaiset mukana. Ja myös sitten se, että venäläiset itse sisäisesti sotivat siellä sitten. Että, niin, eli Venäjän sisällisosta voidaan myöskin puhua, koska oli nämä valkoiset ja punaiset venäläiset, jotka kamppailevat siitä, että minkälainen saako tämä Leninin klikki, josta Mannerheimkin sitten herneen nenänsä vetäisi, niin saatko he vallan vai eivät. No olipa mikä tahansa tämä asia, niin Suomi sitten siirtyi. Ja tämmöisenä kuriositeettina voi mainita, että täällä Napoleonin hauta Pariisin invalidikirkossa on tehty hiekkakivestä, joka tulee Aunuksesta Itä-Karjalasta. Pieni asia, mutta kuitenkin mielenkiintoinen. Ja tämäkin sitten olisi ollut tämän niin kuin Jussilan mukaan, että se ei olisi ollut Aleksanteri ensimmäinen alkuperäinen tavoite, vaan se oli tietyllä tavalla myös seurannaisvaikutus. Ja silloin kun tultiin tähän vaiheeseen, missä sitten mietittiin sitä, että miten tämä venäläisten joukkojen poistuminen Suomesta toteutetaan, niin silloin
havaittiin, että täällä meillä on aika runsaasti venäläisiä joukkoja, kuitenkin sillä tavalla, että ne painottuu enemmän tänne rannikkoseuduille, joka heijasteli myös sitä, että Suomi nähtiin tämmöisenä tiettynä etuvartiona edelleenkin Ruotsia vastaan. Ja mahdollisesti, niin kuin ovat sitten myöhemmin puhuneet, että myöskin muita sitten näitä läntisiä heimoja, nimenomaan saksalaiset on mainittu tässä yleensä, että Suomi muodostaa mahdollisesti potentiaalisen alustan uhalle. Mutta itse asiassa Paasikivihän omissa muistelmissaan ja oikeastaan päiväkirjan merkinnöissä hän oli kirjoittanut yhden tämmöisen raportin tai etukäteen puheen, mitä tapahtuisi siitä, jos saksalaiset miehittäisivät tämän toisen ison eurooppalaisen sodan yhteydessä Pietarin, ja hän sitten pahoitteli sitä kovasti, että näin tapahtui. Mutta hän kävi hyvin niin kuin selvityksen, hyvin seikkaperäisesti läpi tämän, että oikeastaan se ei ole kuitenkaan niin kuin meidän vika. Että mehän ollaan tässä, me ollaan itse asiassa tässä koko ajan niin kuin se, joka joutuu puolustautumaan. Eli Pietarin perustaminen ei luonut sellaista uhkaa, joka tulisi Suomesta Venäjälle, vaan nimenomaan toisinpäin. Eli Pietarin perustaminen toi jatkuvan uhan Suomen suunnalle. Ja sillähän on aina pyritty perustelemaan sitä, miksi esimerkiksi näkään Itämeren suomalainen saaret ja sitten myöskin nämä Karjalan kannasalueet, miksi niiden pitäisi olla Venäjän hallinnassa. Ja tämän olen tässä mun Karjala-kirjasta osoittanut myöskään, että nykyteknologian valossa tämä ei ole enää siis myöskään kestävä argumentti, mikä myös siellä myönnettiin silloin Rutsevin aikoina, mutta siihen nyt on turha mennä tässä yhteydessä. Mutta kysymys oli kuitenkin sitten se, että meillä oli täällä suuri joukko venäläistä sotaväkeä. Ja tähän sitten tuli sitten esiin myös sitten täällä Brest-Litovskin rauhanneuvotteluissa, jota saksalaiset ja venäläiset kävivät sitten keskenään. Mä näytän täällä vielä tämmöisen kartan. Itse asiassa hyppään tuonne eteenpäin. Täällä on aika paljon näitä. Tämä on aika mielenkiintoinen myös siinä mielessä, että tämä Tarton rauhansopimus ei suinkaan ollut ainoa sopimus, mitä täällä sitten tultiin lopulta sitten tekemään, vaan tämä Brest-Litovskin rauhansopimus oli hyvinkin mielenkiintoinen, että Suomi joutui tässä samassa yhteydessä, koska vaikka me oltiin autonominen alue, me oltiin kuitenkin osa Venäjän keisarikuntaa. Ja näin ollen me kuuluttiin ympärysvaltoihin. Ja me jouduttiin tekemään silloin myös rauhansopimukset Saksan kanssa, Itävalta-Unkarin kanssa ja myös Ottomaanin imperiumin kanssa, koska me oltiin sitten toisella puolella tässä. Ja tämä sitten tarkoitti myös näitä erilaisia neuvottelumahdollisuuksia suomalaisille, mitä käytettiinkin aika hyvin hyväksi silloin. Ja tässähän sitten jouduttiin kuitenkin tilanteeseen, koska venäläiset eivät sitten kunnioittaneet näitä lupauksia, mitä he antoivat Itä-Karjalan suhteen, niin silloin jouduttiin tilanteeseen, jossa Suomen sisällissodan yhteydessä käynnistyi myös nämä niin sanotut heimosodat, joita käytiin Itä-Karjalassa, Petsamossa, Inkerinmaalla ja Virossa Latvian rajalle saakka. Ja näissä sitten pyrittiin ratkaisemaan sitä, että miten tämä alue, joka sitten oli tietyllä tavalla kuitenkin jäänyt vapaaksi, ja jotka Leninin tämän kansallisuuspolitiikan ja itsemääräämisoikeuspolitiikan mukaisesti, joka oli tietyllä tavalla kilpaileva doktriini Wilsonin kansojen itsenäisyys, itsehallinnon periaatteen kanssa. Tietysti erilainen ja eri tavalla tulkittu, mutta se kuitenkin antoi näille kansoille vapauden irtautua Venäjästä. Se, miten tämä sitten tuli menemään, oli se, että
Suomelle tämä oikeus hyväksyttiin loppujen lopuksi. Se johtui osittain pitkälle myös niin kuin näistä Leninin omista hahmotelmista, mutta hyvin paljon itse asiassa siitä, mitä suomalaiset pystyi neuvottelemaan saksalaisten kanssa. Ja saksalaiset edisti näitä tavoitteita Brest-Litovskin rauhansopimuksen kautta. Ja itse asiassa ilman tätä saksalaisten puuttumista tässä vaiheessa Suomi ei todennäköisesti ei olisi lähtenyt irtautumaan, koska me täällä arasteltiin aika paljon sitä. Ja oli paljon myös sellaisia etuja, saavutettuja etuja, joita haluttiin puolustaa. Ja itse asiassa kipinä sille, että Suomi julistettiin itsenäiseksi, tulikin saksalaisen taholta, mikä johtui siitä, että saksalaiset oli päätynyt omissa arvioissaan siihen, että bolshevikkivalta tulee pysymään. Ja heidän kanssa tulee tämä neuvotteluratkaisu tehdä. Ja saksalaiset kannusti suomalaisia tekemään. Tässä meidän suunnastaan sitä ei oltaisi haluttu tehdä. Pidettiin näitä bolshevikkejä kuitenkin sitten epäluotettavina, hankalina ja muutenkin semmoisina ihmisinä, joiden kanssa ei voi ruveta neuvottelemaan, mutta saksalaisten paine tai kannustus sitten sai meidät tekemään se. Mä en mene tähän Itä-Karjalaan sen enemmän, koska sitä voisi velloa itse asiassa hyvinkin paljon ja hyvinkin pitkään, mutta se prosessi menee siellä melko lailla saman oloisesti kuin täällä Suomenkin puolella. Eli siellä ja tässä kun Venäjä sai takkiinsa Japanin sodassa ja silloin tämä ensimmäisen sortokauden painostus lakkautettiin ja tapahtui muutoksia, hallintomallin muutoksia niin idässä tai Venäjällä kuin Suomessakin, niin tämä siitä lähtien myös jo Itä-Karjalassa toivottiin tätä mahdollisuutta, pyrittiin edistämään tätä mahdollisuutta, että ne pystyisi saamaan sen autonomisen yksikön itselleen, mikä sitten loppujen ei tullut toteutumaan. Ja tähän tuli menemään sitten sillä tavalla, että täällä Uhtua, siellä oli näitä suurempia kokouksia, niin siellä oltiin jo päädytty, he tavoittelevat alkuun autonomista asemaa, mutta koska ne oli päätynyt siihen, että tämä neuvostovalta ei kuuntele heidän vaatimuksiaan eikä toimi heidän vaatimallaan tavalla, niin silloin tehtiin päätöksiä siihen suuntaan, että se enemmänkin liittyy Suomen suuntaan. Ja tähän liittyi monenlaista väittelyä ja keskustelua siitä, että tuliko tämä kannustus tähän päätökseen Suomesta, mutta ainakin näyttäisi niiden asiakirjan mukaan, että kyllä se oli ihan sitä omaa sikäläistä tahtoa. Ja ennemminkin täällä Suomen suunnassa oli vähän sitä varovaisuutta siihen, vaikka meillä haluttiinkin tätä suurempaa Suomea, jossa rajat tuli semmoisia, joita on hyvä puolustaa, ja Suomen näkökulmasta kannattaisi puolustaa, niin meillä tuli varsin varhaisessa vaiheessa kuitenkin jo se pelko siitä, että joudutaanko tässä sitten niin kuin isompaan sotaan vielä tämän neuvostovaltion kanssa, minkä täällä sitten ei ollut kuitenkaan halukkuutta ryhtyä. Ja Mannerheim antoi tämän miekkavalansa tässä vaiheessa ja karkottaa Suomesta vieraan ja karastaa Leninin soturit ja huligaanit, joita hän sitten tuli myös sitten jatkosodan aikana edistämään puheessaan, mitä pidettiin vähän harkitsemattomana sitä puhetta siinä yhteydessä. Mutta mun mielestä se oli ihan järkevä ajatus sinänsä, koska silloinhan sitä on selvitetty myös sitä jatkosodan aikaista tilannetta. Silloin hänellä oli myös mielessä tämä tietty vaihtokauppaperiaate, että jos me otetaan tästä pikkusen isompi pala mukaan, niin voidaan sitten siinä tilanteessa, jos tämä Saksan sotaretki ei tulekaan menestymään niin hyvin kuin on toivottu, niin tätä voidaan käyttää neuvottelun palikkana siinä sitten, että saadaan takaisin nämä meiltä otetut, talvisodassa otetut palat. Ja se, mikä tuli sitten käymään tässä neuvotteluissa, että sitten tuo
Suomeen tuli sitten kuulumaan otetaan no joo nyt sen tää Itä-Karjalan. Eli länsivallathan sekaantui paljon ja täällä oli itse asiassa, että saksalaisetkin lupasivat tuossa vaiheessa, niin kun, että ne eivät sitten tue itsenäistä valtion syntymistä Venäjän alueelle, missä ne teki sen tämän rajanvedon, että Venäjän aluetta Itä-Karjala kuuluu sinne päin. Mutta joka tapauksessa englantilaiset kävivät myös aika voimakasta kamppailua, ja he pyrkivät myös perustamaan sinne oman tämmöisen valtioyksikön, joka on sitten heidän kaupallisten intressiensä mukaisesti. Ja niin, se hämmäsi myös paljon näitä karjalaisia, ja siellä sitten monet siirtyvätkin tähän Englannin puolelle. Ja sitten me päästiin tähän vaiheeseen, missä sitten Tokoi oli mukana järjestelmässä tässä tämmöistä Muurmanin legioonaa. No joo, mutta joka tapauksessa mennään tästä eteen. Mä oon kätellyt Oskarin Tokolta 50-luvun lopussa, kun tuli Suomeen. Aha. Isäni oli Tokolta. Selvä. Just. Et eihän, olihan hän vissiin, niin senaattorismiehenhän kuitenkin oli, että ei pelkkä niin kuin tämmöinen leniniläinen propagandisti. Mutta joo, mutta tämän bolshevikkien sortotoimet jatkuu ja sieltä tuli sitten enemmänkin näitä neuvottelutarjouksia. Ja tässä näette yhden näistä retket. Hän piti sitten näitä Suomen rajoja, jotka täältä kulkivat, oli luonnottomia, nämä se oli sitten luonnollisia rajoja. Mutta tässä kiinnittää myös huomiota se, että täällä sitten täällä oli myös hänen suunnitelmassa oli jätetty tänne sitten tämä Inkerin seutu myös pois tästä Suomen alueesta, niin se ehkä sitten heijasteli myös sitä, että myös näissä suunnitelmissa Pietaria pidettiin hankalana. Kyllähän silloin keskäytiin sitä neuvottelua, mutta silloin kun Mannerheim kävi, oliko se Judenitz, joka silloin oli näistä valko-venäläistä kenraaleista täällä Viron suunnalla, niin siitä ei oikein tullut yksimielisyyttä, ja suomalaiset ei saanut heiltä tämmöistä vakuutusta, että he tukisivat Suomen itsenäistymistä, jos valko-venäläiset voittaisivat. Ja täällä sitten katsottiin, mikä itse asiassa pitikin paikkansa siinä yhteydessä, että näiden bolshevikkien kanssa, siitäkin huolimatta, että ne oli näitä Leninin hurttia, niin pystyttiin sitten paremmin sopimaan kuitenkin, koska valko-venäläiset olisi halunneet pitää tämän valtioyksikkönsä koossa, ja englantilaisilla oli heillä täysi tuki. Ja Englannin perinteinen politiikka on ollut, tämä suurvaltapolitiikka on ollut se, että he pyrkivät tasapainottamaan eri paikoissa asioita, mutta tietysti ajaa samalla omaa etuansa, niin kuin kaikki maat ajavat omaa etuansa. Ja heidän etuihin kuului tässä yhteydessä myös se, että Venäjä pysyy jakamattomana. Ja täällä sitten, no joo, täällä on edustajia täällä Karjalan maakuntapäivillä Uhtian Uhtualla. Antti Keines on toivottanut. Näin, siellä oli myös näitä, käytiin maakuntapäiviä, ja siellä sitten todettiin, että Karjala kuuluu Karjalan kansalle. Karjalaisilla ja terehtyvät Karjalin vapautta, ja V. Keines totesi Karjala-riimisen sanoen, että siitä mä nyt tie menevi, ura uusi, urkenevi. Ja Suomessa saatiin sitten elintarvikeapua. Näissä oli tämmöisiä hauskoja anekdootteja myös, että tätä Amerikan apua kulki sitten niin kuin myös Venäjälle. Yhdysvalloilla oli jollakin tavalla erikoinen suhtautuminen neuvoston vallankumoukseen, koska toisaalta sitä nähtiin huonona, mutta toisaalta se nähtiin myös tietyn tyyppisenä jatkona Ranskan vallankumoukselle ja heidän omalle vapautumiselleen Englannin ikeestä. Ja siellä meidän näkökulmassa siinä suhtautuminen on ollut ristirit, kun silloin siinä tulee tämä, koska täällä ei oikein aina tajuta, että Yhdysvallat on aika moninapainen maa.
siellä yksi käsi toinen vasen käsi ei aina tiedä, mitä oikea käsi tekee. Ja siellä hyvinkin usein tulee tätä, että jotkut intressit tukevat sitä, että niin on ristiriitaisia intressejä, joiden sitten vaikutusta on sitten aika vaikea, ja niiden pohjimmaista syytä on aika vaikea välillä sitten selvittää. Mutta näin, tässä tultiin tämä vaihe, eli sitten nämä väliaikaiset hallitukset joutuivat siirtymään Suomeen, josta ne sitten muodosti tämän Karjalan keskushallituksen. Ja tässä yhteydessä tultiin tähän sitten, minkä venäläiset keksi tässä sitten, että miten ne saa väitetyksi, että he toteuttavat tätä autonomiaa, kun on perustanut Karjalan työkansan kommunin, mikä sitten ne, millä sitten ei käytännössä kuitenkaan tätä autonomiaa sallittu. Ja tätähän tultiin käsittelemään myös sitten sekä Suomen hallitus että tämä Karjalan keskushallitus veivät nämä asiat myös Kansainliittoon. Ja Kansainliitosta tuli sitten sekä karjalaisten että suomalaisten asiaa tukeva päätös. Eli niitä sitoumuksia, mitä näissä Tarton rauhassa annettiin venäläisten taholta, niitä pidettiin kansainvälisesti oikeudellisesti sitovina. Mutta siellä ei kuitenkaan ollut halukkuutta eikä kykyä lähteä sitten niin kuin venäläisiä painostamaan tässä asiassa. Ja Venäjähän itse asiassa valittikin sitä suomalaisten käyttäytymistä. Se, että suomalaiset otti yhteyttä Kansainliittoon, niin venäläiset piti sitä tämmöisenä sotilaallisena aggressiona. Se oli aggressiivinen toimi suomalaisten puolelta viedä se asia Kansainliittoon. Ja tosiaan niin, eli siellä annettiin juhlallinen vakuutus, että tämä sitten nämä sais nämä autonomian. Mutta sitten tosiaan tämä rajatilanne meni tosiaankin meillä sitten siihen, että me sitten ei lopulta sitten kuitenkaan saatu niitä laajempia rajoja, mitä haluttiin. Mutta Suomihan sai tässä sitten vanhan Suomen alueet, mitkä jäivät sitten siinä pikkuvihan jälkeen venäläisten hallintaan. Tai itse asiassa osittain isovihan ja osittain pikkuvihan. Mutta nehän tuli sitten tässä niin kuin vuoden 1809 ja 12 sopimuksessa liitettiin takaisin tähän Suomen autonomiseen alueeseen. Ja tässä yhteydessä saatiin myös sitten Viipurin ja Kannaksen Karjalan ja Käkisaaren lääni ja Petsamo, mutta ei Itä-Karjalaa. Ja tämä Itä-Karjala-asia meni sitten sillä tavalla, että se jätettiin sitten neuvottelujen ulkopuolelle siinä vaiheessa, kun venäläisten tai neuvostojoukkojen sotaponnistelut näytti saavan myönteisen käänteen tänne, ja he etenivät siellä Puolan suunnalla. Näin. Okei, mutta tässä oli sitten vielä huomio siinä, että mitä Edvard Gylling sitten oli vaatinut tästä, että siellä pitäisi olla väestöenemmistöllä karjalaissuomalaista. Ja villaisen kielen täytyy se kansan oma kieli, ja sen pitää pystyä käyttämään omia luonnon rikkauksia. Mutta käytännössä nämä kaikki, Lenin sitten sanoi, että hän hyväksyy nämä kaikki, mutta käytännössä nämä kaikki kolme asiaa tultiin sitten hyvin nopeastikin, tai varsin nopeastikin ja viimeistään 20-luvun lopulla rikkomaan. Tähän tietysti liittyy tämä mielenkiintoinen Amerikan ja Kanadan suomalaisten siirtyminen sinne. Ja sehän nähtiin aika alkuun hyvänä asiana, että ne toi tietotaitoa ja myöskin työvälineistöä Amerikasta. Mutta aika pian näitä suomalaisia, Amerikan suomalaisia, ruvettiin sitten näkemään tämmöisenä kansallisena uhkana. Ne oli liian paljon porvarillisia individualisteja. Ja myöskin se, että heidän työpanoksensa näkyi aika hyvin. Ne sai aika pitkälle rakennettua sitä uutta unelmaansa, mitä olivat rakentamassa siellä. Mutta tämmöisen läntisillä ehdoilla. Niin se näyttäytyi sitten täällä myöhemmässä vaiheessa täällä neuvostokoneistossa
hankalalta, koska se, että yksi alue menestyisi liian hyvin, se ei sopinut sinä tähän suunnitelmatalouden logiikkaan. Ja siitä alkoi tämä kehitys, mikä tuli johtamaan siihen sitten, että suuri osa näistä suomalaisista, jotka silloin ovat lähteneet syystä tai toisesta, niin päätyvät sitten tähän Gulag-myllyyn tavalla tai toisella. No joo, mutta joka tapauksessa, että näistä Kansainliitto tuki tätä asiaa, ja tämä ei kuitenkaan loppunut sitten nämä heimosodat tähän Tarton rauhansopimukseen, mikä johtui nimenomaan siitä, että nämä venäläiset eivät pitäneet sopimuksia, mistä meillä on aika paljon kokemusta täällä Suomen suunnalla muutenkin sitten. Okei, mutta Karjalan Kansainliiton yleiskokous julisti, että se ymmärtää tämän kysymyksen ja se voi pitää, Suomen hallitus pitää Tarton rauhansopimusta ja siihen liittyviä kala-asemaa koskevia määräyksiä kansainvälisenä sitoumuksena. Ja tämähän ei sitten tullut etenemään. Mutta toinen, mikä sitten tuli jo näissä Brest-Litovskin rauhanneuvotteluissa, ja silloinhan tämä myöskin, tähän liittyi myös tämä Ahvenanmaan, mä hyppään nämä vaiheet, siinäkin on monia, itse asiassa siinä on useita näitä vaiheita suomalaisissa vaikutti niissä monissa, kaikissa näissä vaiheissa tavalla tai toisella. Ja siinä on myös käynyt kuitenkin sille, että Suomi sopi Saksan kanssa semmoisen rauhansopimuksen, joka olisi ollut hyvin edullinen Saksalle. Ja Suomesta olisi tullut käytännössä katsoen Saksan tämmöinen tietyllä tavalla Saksan protektoraattialue, tämmöinen erityistalousalue. Näin. Mutta se, mikä oli sitten mielenkiintoista myöskin tämän länsirajan kannalta, koska tässä nyt määriteltiin aika paljon se, että mitkä tulisi Suomen valtiorajat olemaan. Ja tässä sitten määriteltiin näissä Brest-Litovskissa, että tämä tulisi sitten pysymään linnoittamattomina ja sitten, että niistä sovitaan yhdessä sitten Suomen, Saksan, Venäjän ja Ruotsin välisissä sopimuksissa. Ja tämähän itärajakysymyshän myöskin tuli menemään sitten Kansainliiton kautta ja vuonna 2021 erinäisten vaiheiden jälkeen päädyttiin sitten siihen, että Ahvenanmaa kuuluu Suomelle ja se määriteltiin demilitarisoiduksi. Ja venäläiset oli jo tässä, miten on ollut paljon puhetta, että meidän aikaisempi puolustusministeri Niinistö kantoi aika kovasti huolta siitä, että onko Ahvenanmaa nyt ihan sitten, tai sitä, että venäläiset saattavat katsoa tarpeelliseksi siirtää omia voimiaan sinne. Ja katsottiin, että onko tämä nykysopimus päättävä. Ja venäläiset tekivät sen silloin 1900-luvun alkupuolella ja myös täällä sitten aikaisessa vaiheessa siinähän rakennettiin myös näitä puolustuslaitteita, millä he pyrkivät sitten tosiaankin suojelemaan tätä Pietaria ja samalla sitten loivat uhkaa sitten Ruotsin suuntaan, koska Ruotsin Ahvenanmaahan on portti Tukholman reitille, mikä sieltä suunnasta ei näytä sitten hyvältä. Ja Ruotsihan käytti tässä aika kovaa, siellä käytiin kovaa keskustelua siitä, ja he olivat itse asiassa lähettäneet jo omia joukkojaan Ahvenanmaalle. Ja itse asiassa suomalaiset sitten näissä neuvotteluyhteydessä protestoivat sitä, ja saksalaiset joukot sitten, jotka olivat tulossa Suomeen päin, niin ajoivat ruotsalaiset pois sieltä. Ja en tiedä, oliko sekin, joka liittyi näihin isompiin järjestelyihin, oliko siinä jotain yhteisymmärrystä niin kuin suomalaisten
tahojen kanssa, mutta joka tapauksessa Ruotsi sitten pyrki sitten saamaan. Tämä on mielenkiintoinen anekdootti, että Ahvenanmaahan oli, se oli Suomen sukuisten kansojen asuttama aina tuonne 800-luvulle saakka, minkä jälkeen sitten viikinkiretkien yhteydessä ruotsalaistui sitten täysin, että siellä on kuitenkin olemassa tämmöinen väestöhistoinen tausta sitten, joka myöskin tukee sen kuulemisessa Suomen suuntaan, mutta tässä on tietysti enemmän sitten näin niin geopoliittiset, tai siis luonnon maantieteelliset syyt, millä tämä perusteltiin. Ja Inkerihän nyt sitten jäi tässä kuitenkin, vaikka Inkerin pyrittiinkin saamaan oma Inkerin tasavaltaa, niin sehän oli kuitenkin aika, no kyllä se oli, no yritys oli hyvä, mutta sanotaanko, että sen mahdollisuudet sen toteuttamiselle eivät olleet kovin vahvat tässä vaiheessa. Ja mikä minusta kannattaa huomioida tässä se, että koska tässä käytiin tätä isompaa peliä sitten, niin kuin käydään tälläkin hetkellä nyt Saksassa, siellä meillä on olemassa tämä muun muassa erilaisia kaasuputkihankkeita täällä ja moninaista Vispilän kauppaa Saksan ja Venäjän välillä. Että tämä ei ole mitenkään ensimmäistä kertaa, kun tämmöisiä suunnitelmia on. Ja tässä sitten kuitenkin Saksalla oli suurempia suunnitelmia täällä. Ja silloin rakennettiin Itä-Saksan ja Itä-Valen itäistä unelmaa. Ja meille sitten tosiaan olisi ollut tämä, että Friedrich Karl olisi saanut Suomen kruunun. Ja Ukraina olisi mennyt arkkiherttoa Eugenille ja Latvian kurtsemme olisi mennyt keisari Wilhelm II:lle omaksi tämmöiseksi niin kuin huvia metsästysalueeksi. Ja tietysti meidän kannaltahan tämä on tietysti hyvä, että tämä ei toteutunut. Meillä on ollut ristiriita meidän suhde saksalaisiin aina monellakin tavalla, koska se on kuitenkin ollut se, mistä on tullut sitten, oliko sitten niin kuin kaupankävijöitä, sotilaita, vaiko sitten jotain läkkiseppiä ja muita, niin se, me ollaan kuitenkin aika pitkälti oltu siinä tämmöisessä saamapuolella siinä. Mutta kuitenkin niin, että he ovat aina osanneet hyvin pitää nämä omat etunsa, ja saksalaisethan oli saksalaiset ja sitten gotlantilaistuneet saksalaiset, hansakauppiaat oli muun muassa jo sitten tämä rauha 1320, mikä tämä ensimmäinen rauhansopimus, eli Pähkinäsaari, on niin paljon rauhansopimuksia, että unohtuu tämä ensimmäinen, niin nehän olivat neuvottelemassa sitä, ja pointti oli nimenomaan se, että ne halusivat, että tämä suomalainen kauppareitti pysyy avoimena heidän kaupaleensa. Ja siinä vaiheessa oli tämä, että karjalaiset oli siinä vaiheessa aika vahvoja, jopa niin vahvoja, että niin kuin näillä Novgorod ei pystynyt siinä vaiheessa kontrolloimaan heidän, että he pitivät näitä karjalaisia siinä vaiheessa uhkana heidän kaupalliselle intresseilleen. Ja tässä on vielä toinen vähän samantapainen kartta. Tässä on tässä Pekkin kartassa, niin kuin huomaa, että Suomi on tässä sitten, hän kuitenkin balttilaisena on ymmärtänyt se, että kyllä tämä Suomen rintamakin oli tätä isompaa rintamaa kuin sitten taas tässä jälkimmäisessä kaupassa, joka on Yhdysvaltain armeijan, ja siinä sitten se pysähtyy tuohon Suomenlahdelle sitten tämä. Mutta joo, tämä oli mun alustus tässä. Tähän loppuun voi sanoa, että mikä tulee aina näiden sopimusten. Tätä on käsitelty aika paljon nyt tätä, että saksalaiset ja venäläiset molemmat sitten näki Versaillesin sopimuksen vääränä ja heitä alistavana sopimuksena. Ja ne halusivat sitten oman tämmöisen anti-Versaillesin sopimuksen, Rapallon sopimuksen.
Ja tästä on ollut tehty pari telkkarisarjaakin nyt. Menee tälläkin hetkellä tuolla, missä näytetään tätä, että saksalaiset teki siellä itse asiassa Stalininkin tietäen ja alaisuudessa ja yhteistyössä venäläisten kanssa tämmöisiä erilaisia asetestejä ja muutenkin tämmöistä erilaista hämäräbisnestä, millä pyrittiin kiertämään näitä Versaillesin sopimuksen. Mutta siitä tullaan tähän sitten, että mikä on hyvä niin kuin tässä sotien loppuyhteydessä ja muidenkin kamppailujen, valtakamppailujen loppuyhteydessä, pitäisi muistaa, että niin kuin sitä hävinnettä puolta ei pidä nöyryyttää liikaa, koska sieltä sitten tulee helposti sitten vastareaktio tavallaan tai toisella. Ja tässä nimenomaan ranskalaiset oli ne, jotka halusivat sitten tässä yhteydessä näyttää sitten, että pitää laittaa, näyttää ketkä sen kaapipaikan määräävät, ja sehän sitten tuli menemään huonosti. Ja nyt tässä käydään koko ajan EU:n sisällä aika paljon tätä laajempaa keskustelua siinä, että ketkä täällä sitten määräävät. Ja nyt tämä Saksa Ranska akseli on aika vahva, kun Iso-Britannia lähti ulos. Mutta joo, tämmöisiä huomioita oli tässä. Ehkä vähän tämmöinen yleisluontoinen ja vähän kiertelevä ja kaarteleva, mutta pyytäisin sitten Arton tänne esittämään kommenttinsa ja omat näkemyksensä. Eli jos sulla on jotain kuvia. Tikku voidaan laittaa tonne noin. Laitetaan sitten tuosta eski pois. Niin. Mihinkä pannaan? Täälläkö no, tässä? Tässä tuosta kuikka. Ei mitään. Joo, kiitoksia arvoisalle kollegalle. Erittäin hyvästä luonnosta. Mä luulen, että mä en tarvitse mitään mikrofonia. Miltä sitä kuulostaa mun ääni? Se striimaa. Sitten pannaan. Joo. Kuuluuko hyvin? Siis toimisi tämä? Okei. Hyvä, kiitos. Sitten jos toi toimii, niin minä raakasti pannaan täältä Paasi, Kivi ja Tanner. Ensinnäkin arvo rouvat ja herrat, haluan kiittää edellistä oppinutta luennoitsijaa tästä hyvästä esityksestä. Hän alkoi todella varhaisesta vaiheesta, tosiaan Ukrainan refugiumista, siitä, että mistä itse asiassa on kysymys. Mutta vieläkin, arvon herrat ja arvon rouvat, kysymys on todella mielenkiintoinen, koska tosiaan Tarton rauhan allekirjoituksesta on tänään nyt siis 100 vuotta. Ja kun katsotaan tätä itse rauhaa ja sen solmimista, niin nykyisen tutkimuksen ja muistelmien valossa näyttää siltä, että kyseessä on oikeastaan loppujen lopuksi tasa-arvoinen sovinnon teko Venäjän keisarikunnasta irtoutuneen pienen maan ja sen perinteitä jatkaneen heikentyneen punaimperiumin välillä. Eli se, mitä tässä rauhassa siis sovittiin, oli se, että suuresta imperiumista lähtee pieni maa pois. Ja kysymyksiä oli paljon. Ensinnäkin se, että oltiinko sotatilassa, koska kysymys oli taloudellinen. Jos oltiin sotatilassa, niin tänne jäänyt venäläinen omaisuus oli silloin sotasaalista, ja se kuuluu sodan oikeuden mukaan tietysti sille, joka sen saa. Venäläiset oli sitä mieltä, että sota ei virallisesti oltu julistettu, joten he halusivat kompensaatiota. Samoin, että miten Suomi osallistuu Venäjän keisarikunnan sodanaikuisiin lainoihin, onko Suomi osallisena siinä, joudummeko me maksamaan. Ja kysymys oli siis taloudesta. Se on vähän sama asia kuin nyt Iso-Britannia yrittää keskustella EU:n kanssa, että mitkä on sen velvoitteet EU:ta kohtaan tässä irtautumisessa, joutuuko se maksamaan jotakin tapahtuneista transaktioista. Ja sama juttuhan tässä on tosiaan, on imperiumi, ja joku haluaa lähteä imperiumista pois. No, jos katsotaan, mitä siis 100 vuotta sitten keskusteltiin ja puhuttiin,
niin maailma oli tosiaan erilainen. Meillä oli siis heimosodat siellä itärajalla jylläsivät, ja samaan aikaan oli ehdottomasti käynnissä mielenkiintoinen taistelu Puolan ja puna-armeijan eli Neuvosto-Venäjän kanssa. Puola oli jo hyökännyt ja pyrkinyt luomaan tämmöisen kansojen Puolan, jossa he voisivat ikään kuin laajentaa sitä omaa territoriaan aina sinne Ukrainaan saakka. Ja heillähän periaatteessa oli siihen syyse, koska Puolahan oli pitkään ollut Ukrainassa ja ollut mahtivaltio aina Itämereltä Mustalle merelle saakka. No, Suomessa taas oli oma tilanteensa, koska mehän delegaatio, joka tehtiin sinne, koostui Suomen eduskunnan suurimmista puolueista, ja sosiaalidemokraatit oli siellä tärkeänä osana. Sekin on mielenkiintoista, koska ajatelkaa, siis sisällissota oli ei kovinkaan kauan sitten loppu, mutta heidät oli otettava sinne mukaan, koska oli tarkoitus, että rauha pystytään ratifioimaan hyvin. Ja sen takia pitää olla myös sosiaalidemokraatteja mukana. Mutta toiveiden tynnyri oli valtava. Haluttiin, että nyt Suomi saa kaiken, mitä se haluaa. Kaikki Suomen sukuiset kansat yhteen Suomen alle, ja näin luodaan se suurempi Suomi. Mutta aikalaisten mukaan, kun sitten se rauha solmittiin, niin sitä sanottiin, että se on häpeän rauha. Jos ymmärsin oikein, Bobby Siven, joka oli nimismiehenä täällä Repolassa, niin ampui itsensä, ja hänen sitten kuolemastaan tuli tulevalle akateemiselle Karjala-seuralle tällainen myytti. Ja tämä luoti käsittääkseni kätkettiin tähän akateemisen Karjala-seuran lippuun. Mutta häpärauho siis tuli, kun ei saatu sitä Itä-Karjalaa, jouduttiin luovuttamaan Porajärvi ja Repola takaisin Venäjälle. Mutta kun katsotaan sitten isommassa historiallisessa perspektiivissä, niin näyttää, että kyseessä oli poikkeuksellisen edullinen, luonnollinen valtioteko, jossa molempien maiden edut otettiin huomioon tasa-arvoisesti. Ja tässä kannattaa ottaa huomioon se, että keskusteluthan käytiin Tartossa tasa-arvoisesti. Siellä se ei ollut tämmöinen Versailles-sopimus, jossa, tai niin kuin meille esimerkiksi myöhemmin Moskovan rauhassa saneltiin ehdot ja myöhemmin Pariisin rauhassa saneltiin ehdot, eikä Suomi oikein voinut esittää sinne mitään, mutta siellä keskusteltiin tasa-arvoisesti. Rauha siis tunnusti Suomen niin sanotun historiallisen alueen, ja että Karjalan kannas kuului Suomeen, ja Pohjois-Karjala, niin sanottu historiallinen alue, ja samalla se kuitenkin otti huomioon Neuvosto-Venäjän sotilaalliset edut, kun Suursaari demilitarisoitiin ja Puumala ja Inon patterit hävitettiin. Suomelle aikoinaan 1864, niin kuin arvoisa kollega totesi, luvattu Petsamo saatiin Suomelle, ja Neuvosto-Venäjä otti huomioon myös ainakin paperilla ja propagandistisista syistä Itä-Karjalan suomisukuisten kansojen autonomian, eli tämän Jyllingin tasavallan. Vielä kerran, osapuolet neuvottelivat oikeasti eikä asioita saneltu, mutta on hyvä muistaa, että Suomen kanssa käydyt neuvottelut oli osa isompaa asiaa, nimittäin aikataulujen eteneminen riippui siitä, miten Puola ja Neuvosto-Venäjän välinen sota eteni. Kun tuli muutoksia, niin silloin nämä neuvottelijat joutuivat siellä odottelemaan, joutuivat polttelemaan tupakkaa ja käyttämään aikansa tutustumaan paikallisiin nähtävyyksiin. Ja kaikki riippui siitä, että miten siellä Moskovassa sitten nähtiin, että minkälaisia ehtoja Suomelle pitäisi antaa. Joka tapauksessa neuvottelujen aikataulu oli riippuvainen siitä. Samalla täytyy muistaa, että Venäjä oli jo solminut rauhan Eestin ja Latvian kanssa, mutta tammikuussa 20 Puola-armeija oli edennyt huhtikuun saakka niin, että se oli vallottanut Kiovan. Ja tässä tilanteessa huhtikuussa siis, kun meillä aloitettiin nämä neuvottelut, ajateltiin, että nyt Neuvosto-Venäjä kyllä joutuu nielemään kaikki mahdolliset, että nyt tämä on hyvä hetki, kun Venäjä on pahoissa vaikeuksissa, niin nyt suuri, valtava Suomi on syntymässä. Myöhemmin toukokuussa puna-armeija kuitenkin aloitti vastahyökkäyksiä ja pakotti puolalaiset vetäytymään aina Varsovan porteille saakka. Ja nyt täytyy muistaa, että samanlainen hönkä syntyi myös Neuvosto-Venäjälle.
internationaali, tämä punainen internationaali, joka oli perustettu vuonna 1919, näki, että nyt oli mahdollista voittaa Puola, tunkeutua Saksaan ja julistaa ja luoda tällainen yleiseurooppalainen vallankumous, jossa saksalaiset, no proletariatin vahvin voima, tulisivat nyt sitten auttamaan Neuvosto-Venäjää. Ja kun varsinainen taistelu Varsovasta alkoi elokuussa, huomatkaa, silloinkin oltiin täällä ihan standstill, mitään ei tapahtunut, niin puolalaiset murskasi kuitenkin tämän pääkaupunkia uhkaavan puna-armeijan, aloittivat oman vastahyökkäyksensä. Lopulta lokakuussa se kulminoituu Tarnobo-Dubno-Minsk-Driisa-linjalle, josta sitten taistelut keskeytyi, kun Neuvosto-Venäjä anoi rauhaa. Ja näinä päivinä juuri kirjoitettiin, oli jo ratkaisut tehty, ja kirjoitettiin puhtaaksi rauhansopimusta. Mitä sillä välillä sitten tapahtui? Se onkin hyvä kysymys, siitä voidaan keskustella. Mutta kummankin maan, siis Puolan ja Venäjän, armeijan vahvuus sodassa oli 700 000 miestä. Ja sodan tilanteessa Suomi ehkä olisi kyennyt saamaan jälkeelle parhaimmillaan 230 000 miestä, noin. En ole mikään sotilainen asiantuntija, mutta suurin piirtein sellainen armeija olisi tullut. Ja nyt kysymys, että miten se häpeän rauha olisi voitu jättää allekirjoittamatta, olisiko pitänyt sotilaallisesti pyrkiä parempaan tulokseen. Täytyy muistaa, että Venäjällä oli kuitenkin ylivoima tässä tilanteessa. Mutta mikä tässä oli mielenkiintoista, suomalaisethan pelasi kahta peliä. Nimittäin Väinö Tanner, kuten näette tässä näin, ja Juho Kosti Paasikivi kävi venäläisten kanssa omia yksityisiä neuvotteluja automaat-ravintolan kabinetissa, ja suomalaisten Tartossa oleva delegaatio joutui pitämään yhteyttä ulkoministeri Holstiin, presidenttiin ja hallitukseen. Nyt onkin hyvin mielenkiintoinen. Nämä kaksi herraa juonivat yhdessä, eivätkä voi aina kertoa mitä muille, mitä he tekevät. Nimittäin he halusivat saada näihin neuvotteluihin vauhtia, kun ne näyttivät junnaavan paikallaan. Ja tässä tilanteessa on mielenkiintoista muistaa se, että ulkoministeri Holsti lähti siitä ajatuksesta, että mitä Iso-Britannia teki, niin Suomen pitäisi tehdä se myös. Hän oli armoton anglofiili ja toivoi sitä, että kaikessa otettaisiin huomioon se Iso-Britannian lähtökohta. Se on hyvin kaunista, mutta ehkä kovin viisasta. Mutta mikä oli suomalaisten salainen ase tässä tilanteessa, kun asiat eivät etene? Oli kaksi voimatekijää. Ensinnäkin pankinjohtaja, entinen pääministeri ja senaattori Paasikivi oli henkilö, jonka tahdonvoima ja suomeksi sanottava räjähtävä karakteristiikka pelottivat vähäisempiä ihmisiä. Teidän täytyy muistaa, että tältä mieheltä oli mennyt hampaat jo hyvissä ajoin, ja hänellä oli tekohampaat, ja ne oli posliinista tehty, ja kun hän rupesi huutamaan, ne kalisivat hirvittävästi. Eli se oli tämmöistä arjumista ja huutamista, ja se on saanut selvää, mitä se puhuu. Tämmöinenhän on erittäin hyvä neuvottelija. Siis aivan loistava, aivan parhaimmanlaatuinen neuvottelija. Ja hän sopi erittäin hyvin edustamaan Suomeen. Nyt tässä viittaa Väinö Voijomaan, toisen sosiaalidemokraatin muistelmi, jossa hän kuvaa Paasikiveä. Hän on sangviinikko, sana ikävässä merkityksessä, kärttyinen ja kiivas ja kiukkuinen, kuuluu olleen nuoruudessaan käreä, pitkäaikainen johtajana ja käskeä asemassa oleminen ovat kehittäneet tämän ominaisuuden hänessä äärimmilleen. Mies nytkii ja sätkii lakkaamatta, suuttuu aivan vähästä ja paasaa hirmuisesti. Venäläisten vaatimukset ovat aivan siivottomat, en niihin voi suostua. Mä yritän vähän tässä matkia häntä. Minä lähdin täältä pois, olen asiat parani. Lakatkaa soittamasta sitä telefonia, kun me olemme täällä, hän huutaa noille lähetelle. Ja chauffeurit pelkäsivät häntä, kaikki pelkäävät häntä, hän hönöttää ja kränättää lakkaamatta. Esiintyy Ylen mahtavasti ja itsetietoisesti. On kuvaavaa, että Kansallisosakepankin johtokunta, jossa hän siis oli johtajana 1930-luvulla, lähetti oman johtajansa mielialatutkimuksiin. Ajatuksen, että pankinjohtaja olisi niin hullu, että hänet voisi saada nopeasti virasta pois. Lääkärien todistuksen mukaan mies ei ollut hullu, mutta hänellä oli ollut vain huono kotikasvatus. Tällainen neuvottelija oli kuitenkin siis kriisitilanteessa, ja kun mitellään tahtoja, niin äärimmäisen tärkeä, kultaakin kalliimpi, kun piti ulosmitata kaikki mahdollinen suurvallalta kotiin päin. Ja kuten Lapinlahden psykiatrisen sairaalan ylilääkäri Kalle Ahtee totesi hieman huvittuneena, yksikään sairaalan lääkäri ei ole saanut patsasta, mutta varsin moni potilas, yksi heistä oli Kansallisosakepankin silloinen johtaja Paasikivi.
No entä sitten Tanner? Voijonmaa sanoo hänestä seuraavaa, joka siis oli siellä neuvottelussa mukana. Jokainen huomaa Tannerin suuren asiallisuuden, järkevyyden ja tyyneyden. Hänen havaitokykynsä on tarkka ja terävä. Hän huomaa salaisimmatkin takaportit hallituksen suunnittelussa. Mutta Tannerin tyyneys ei ole kuolleen meren tyyneyttä. Tässä tyynessä lahdessa, jos missään se kala kutee. Tasaisesti myöntelevästikin Tanner ajaa asioita Ylen kuivakiskoisista. Näin menee pitkiä aikoja. Mutta alla on aivan toista. Jos asiat me eivät mene mielen mukaan, on odotettavissa suuri purkaus ja myrsky, sillä mies on pohjiltaan sisukas. Toinen huolonteen ominaisuus, joka vaikuttaa negatiivisen suuntaan, on liiallinen häikäilemättömyys. Suurten asian ajamisessa se on hyvä asia, mutta Tanner ajaa häikäilemättömästi pieniäkin asioita ja se loukkaa toisten hienompia tunteita. No, voin sanoa, että neuvottelussa tämmöiset luonteenpiirteet on äärimmäisen hyviä, niin pitää ollakin. Paasikivi arvosti Tanneria ja Tanner arvosti Paasikiveä. He olivat maailmankatsomukseltaan täysin erilaisia, mutta kuitenkin samanlaisia. He arvostivat toisessa olevaa semmoista rationaalisuutta. Ei puhuttu henkisistä asioista, puhuttiin tonneista, mitoista, markoista, penneistä, aseista ja se oli jotakin. Molemmat kävi yhdessä venäläisten kanssa salaisia neuvotteluja salaten tiedot omiltaan. Ja tämä kaksoistaktiikka antoi toisaalta venäläiselle mahdollisuuden tietää suomalaisten minimivaatimusten linjan, mutta toisaalta vauhditti ja edisti neuvottelujen käymistä. Kun Neuvosto-Venäjä halusi edistystä, niin sitten päästiin nopeasti asiaan. Ja siihen päästiinkin sitten lopulta, kun Leninillä oli aikaa antaa näille neuvotteluille aikaa. Ja asia oli vähän samalla tavalla kuin herran suosimassa muodikkaassa korttipelissä nimeltä pokeri. Kun molemmat pelaajat tuntevat toistensa käden, niin on vaikeaa silloin bluffata. Ja nyt täytyy kysyä, miten eri tavalla asiat ovatkaan nyt, kun verrataan näitä johtajia nykyisiin johtajiin. Miettikääpäs. Ajatelkaapas nyt. Meillähän neuvottelut suurvalta EU:n kanssa käydään ajatuksella, että voitaisiin antaa mahdollisimman paljon Suomelta EU:hun päin. Ei päinvastoin. Kun on tullut vaikea paikka, niin on menty sitten Voguen haastatteluun, mutta mennään takaisin asiaan. Mielenkiintoista kyllä tässä yhteydessä on hyvä katsoa, miten Otto Ville Kuusinen 29.4.1920 omassa kirjeessään silloiselle pääministeri Erichille yritti perustella rauhanteen edullisuutta. Jos Suomen hallitus on valmis rajoittamaan vaatimuksia Itä-Karjalan suhteen tähän asteeseen, toisena Petsamoon, niin ei näyttäisi mahdottomalta saada tässä kohden tyydyttävää sopimusta syntymään. Ja näin lopuksi voidaan todeta, että Tarton rauha oli edullinen. Ja oikeudenmukaisuus korostui tässä asiassa ja myös Suomen ja Neuvostoliiton välisissä suhteissa aina 1930-luvulle saakka, jolloin vahvistuva itäinen suurvalta alkoi suunnitella Suomen alueen käyttämistä omissa puolustussuunnitelmissaan. Eli sotilaat toivat tähän tilanteeseen muutokseen. Suurvaltasovinismi antoi periksi ajattelulle, joka johti siihen, että talvisota ennen meiltä vaadittiin alueita Karjalan kannakselta ja Suomenlahden saarilta. Ilmeisesti Tarton rauhan tilanteesta oli jäänyt muhimaan ajatus siitä, että Suomelle voitaisiin tarjota kompensaatiota Porajärveltä ja Repolasta. On mielenkiintoista huomata, että Neuvostoliiton ja Kuusisen hallituksen kanssa tehty valtiosopimus, joka siis on vielä voimassa tai ainakaan sitä kumottu, toinen päivä joulukuuta 1939. Siinähän Neuvostoliitto antoi Suomelle Karjalan kannaksen tiettyjä osia vastaan suuren asualueen Itä-Karjalasta. Sopimuksen mukaan Suomelta ei sen mukaan myöskään riistelty alueita, vaan päinvastoin lahjoitettiin sille Itä-Karjalan suomensukuiset valtavat alueet, ja näin toteutettiin kansojen oikeutettu vuosisatainen toive jälleen yhdistymisestä. Eli Neuvostoliitto halusi tehdä Suomen jälleen suureksi. Nyt täytyy tietysti kysyä, että onko tämä Trumpin vaalisloganin keksijä ottanut tämän huomioon, make Finland great again vai make USA great again, mutta tätähän ei historiatieteen avulla pysty selvittämään. Mutta vielä näin lopuksi halusin sanoa tästä arvoisalle kollegalle, joka piti tämän hyvän esityksen, niin Tarton rauhaahan on monesti pidetty, että se on tämmöinen sovinistinen rauha, jossa Suomi sitten pääsi hyväksi käyttämään Neuvostoliiton heikkoutta
Ja on aina ajateltu näin, että on se järkevää sitten, kun saatiin Moskovan rauhassa meille sitten saneltiin, että Karjala meitä lähti pois. Ja että me saimme liian hyvän rauhan, että me olimme liian lähellä Leningradia. Ja Leningradin oikeutetut turvallisuusvaatimukset vaativat sitä, että rajaa pitää siirtää. No, voin sen sanoa suoraan, että tämähän tietysti on sitä myöhempää retoriikkaa ja liittyy tähän meille suomettumisen aikana isketty jargoniin. Ja se on iskeytynyt myös aika monen suomalaisen poliitikon ja tutkijankin ajatuksiin ja aivoihin, että näin pitää ajatella. Mutta vielä kerran, jos puhutaan demokraattisesta ja oikeudenmukaisesta rauhasta, Tarton rauha oli sellainen. Ajatus siitä, että Suomi hyökkäisi ison naapurinsa päälle, oli aivan absurdi ja järjetön. Ja tulevaisuus tietysti täytyy ajatella näin, että 1930-luvulla Saksan aggressio tietysti ajoi Stalinia siihen suuntaan, että jonkunnäköinen sopimus suomalaisten kanssa piti tehdä. Tai sitten ottaa Suomi kokonaan. Mulla itselläni on tuolla mökillä tämmöinen vanha sotasaaliskartta, joka on siis työläisten ja talonpoikien armeijan, eli neuvostoarmeijan kartta. Se on esiupseerin kartta. Siinä on tämmöinen luodinreikä, siinä on semmoista ruskeaa, ilmeisesti se on otettu joltain kuolleelta upseerilta pois, ja siinä on esimerkiksi tehty merkintöjä punakynällä, missä rintama on. Se on mielenkiintoista, mä olen sitä analysoinut sitä karttaa, niin siinähän elokuussa 1939 vielä aivan talolta sitten tehtiin hyvin tarkat muistiinpanot, missä mikäkin paikka on. Se on todella tarkka kartta, ja näyttää siltä, että vasta elokuussa 1939 ainakin puna-armeijassa lähti joku antanut käskyn siitä, että tällainen kartta pitää tehdä. Ja jos kysytään, että kuka se syyllinen sota on, niin se on yksiselitteinen ja selvä. Se on Neuvostoliitto ja Stalin. Ja tämmöisten diktaattorien kanssa Suomi on joutunut elämään. Sen jälkeen sitten olemme nyt päässeet uuteen imperiumiin, josta eräs entinen imperiumi haluaa lähteä pois, Iso-Britannia. Ja nyt näyttää siltä, että tämä imperiumi joutuu kohtaamaan taloudelliset tosiasiat ja sen, että se ei vaan yksinkertaisesti kykene toimimaan. Mutta sen näyttää sitten tulevaisuus. Me emme sitä tiedä, miten tässä käy, mutta tärkeintä on tietysti se, että me kansallisesti pystymme selviämään. Ja tässä nyt, jos katsotaan taaksepäin, 100 vuotta sitten meillä oli vielä johtajia, jotka kykenivät eri kannoista, eri poliittisista kannoista huolimatta hyvään yhteistyöhön siihen, että katsotaan sen Suomen ja isänmaan etua. Suomen ja isänmaan etua. Ja tätä ajattelua olisi hieno, jos vielä Suomessa olisi. Tämän esitän ikään kuin omana henkilökohtaisena mielipiteenä, ettei kävisi näin. Mutta arvon naiset ja herrat, niin kiitoksia erittäin paljon, ja tästä syntyy varmaan mahtava keskustelu. Minä siirryn tästä pois, ja arvoisa kollega tulee tähän sitten johtamaan puhetta. Kiitos. Joo, oikein hienosti toit esiin näitä oleellisia pointteja. Voin kyllä sanoa, että jaan myös tämän näkemyksiä tästä, että meillä oli niin oikein ihan hyviä ihmisiä tekemässä tätä itsenäistä Suomea. Se ei ole itse asiassa ihan uusi ajatus. Mä olen ollut tuolla Kansallisarkistossa töissä ja olen mukana myös järjestämässä siellä näitä näyttelytilaisuuksia. Ja niissä käy aika hyvin ilmi se, että se, miten vahva se oli se, ja itse asiassa aika pitkälle luokasta riippumaton kansallinen yhtenäisyys siitä, kuinka täältä lähdettiin sekä taiteilijoiden voimin että tieteilijöiden voimin. Oikeastaan kaikki mahdollisin voimin lähdettiin tänne Eurooppaan tekemään Suomea tutuksi. Ja hyvin laajalla rintamalla myöskin onnistuttiin siinä. Ja saatiin hyvin laaja tämmöinen myötämielipide Suomen asialle siellä. Ja nythän tilanne on hyvin pitkälle toisinpäin, että me ei meistä ole enää siihen, että me pidettäisiin niin kuin omista edustamme huolta. Ja tuntuu, että meillä ei ole siellä niin paljon sellaista väkeä, joka oikeasti niin kuin hahmottaisi tämän
tilanteen ihan oikein tässä. Tai sanotaan oikein on väärä sana, koska niin kuin oikein ajattelu on muutenkin ongelmallista, mutta se, että mihin ne on kadonnut ne ihmiset politiikasta, joilla on oikeasti se kokonaisnäkemys tässä kuviosta. Sieltä sen sijaan tulee paljon puheita, että me katsomme kokonaisuuden näkökulmasta ihan kokonaisuuden. Mutta hahmottaako ne itse, mikä se kokonaisuus on? Minkä kokonaisuuden puolesta ne tekee asioita? No okei, mutta nyt toivoisin yleisöltä kommenttia ja kysymyksiä. Dokumentin Jolise Äänteleestä, joka oli hyvin mielenkiintoinen. Samalla kun mä katsoin tuolta verkosta useanlaisia dokumentteja ja kirjoituksia Tarton rauhasta. Risto Valasen story oli erittäin hyvä ja perusteellinen myöskin siitä, mitä todella tapahtui, kun Tarton rauhaa tehtiin. Se löytyy verkosta kanssa helposti, se kannattaa katsoa. Mutta eilen mä katsoin myöskin sitten Joris Andrewtista tehdyn dokumentin, joka oli hyvin mielenkiintoinen. Koska hän ajoi itsensä tavallaan niin kuin siinä omassa linjassaan täysin piippuun ja joutui niin kuin sitten eroamaan ruotsalaisesta kansanpuolueesta ja perustamaan perustuslaillisen puolueen. Ja sitten siinä oli kohta siinä dokumentissa, missä hän oli keskustellut Kullervo Rainion kanssa, toisen henkilön kanssa, joka kanssa vastusti tätä Suomen silloista politiikkaa, joka oli tämmöistä, eräs tunnettu kokoomuspolitiikko on sanonut, että Suomi eli puolidiktatuurissa Kekkosen aikaan. Se on aika selvästi sanottu, puolidiktatuurissa. Joris Äärunta oli hirveän jyrkästi niin kuin tätä vastaan. Hän oli todella niin kuin, hän halusi Suomesta aidon demokratian ja maan, jonka asioihin suuri naapuri Neuvostoliitto ei pääse sotkeutumaan kaiken aikaa ja niin laajasti kuin se todella tapahtui. Meidän viime aikojen dokumentit monelta taholta niin kuin kertoo sitä, kuinka syvää se suomettuminen oli tuona aikana. No, taloudelliset etupiirit sanoivat, että se oli niin kuin välttämätöntä, että mitäs nyt sitä demokratiasta, kunhan kauppa kävi ja kunhan idän suhteet oli niin kuin kunnossa. Mutta mä kysyn tänä päivänä sitä, että olemmeko me vielä tässä mentaalisessa tilassa, että meidän on kaikessa kysyttävää ensin lupaa Tehtaankadulta ja Moskovasta. Ketä me valitsemme ministereiksi, minkälaisen hallituspolitiikan me teemme, kuinka me ajamme Eurooppa-politiikkaa ja sisäpolitiikkaa ja niin poispäin. Kysymys on tästä suomettumisesta. Ja monet mun ystäväni, jotka ovat tämän Karelia-klubin jäseniä, ovat lähteneet vaatimaan tätä lustraatiota. Prosessia, joka on tapahtunut monissa vapautuneissa Itä-Euroopan maissa, erityisesti Tsekeissä, Slovakiassa ja Puolassa ja niin poispäin, jossa ja myöskin sitten Itä-Saksassa. Eli on haluttu selvittää se menneen ajan historia ja ihmiset ja tapahtumat, jotka ajoivat ne maat tavallaan niin kuin siihen orjutettuun asemaan, missä he ne elivät. Tätä ei ole tapahtunut niin kuin Suomessa, ainakaan niin kuin avoimesti ja selkeästi. Toteaisin tähän, että Karila-klubin monet kestoavustajat ovat valtiotieteiden tohtoreita. Ne ovat erityisen ansioituneita Venäjä-tutkijoita ja ovat kirjoittaneet
Karjalan Kuvalehdessä ja tuoneet näitä tutkimuksia esille, mikä on hirveän ansiokasta ja rohkeata. Ja minä toivon niin Karjala-klubin puheenjohtajana, että nämä yhteydet jatkuvat ja että me saamme lisää hyviä avustajia Karjalan Kuvalehteen ja Karelia-klubille. Kiitos paljon. Kyllähän sen näin on, että meillä tässä maassa kaivataan monenkin laista lustraatiota, mutta täytyy muistaa se, että kaikesta huolimatta Venäjä ei ole se ainoa maa, jonka suuntaan täällä sitten kumarellaan. Meillä on sinne tämmöisiä erilaisia ikäviä sitoumuksia. Me ollaan Fortum lähtenyt tekemään siinä vähän hazardia kauppaa, niitä pidetään nyt niin kuin taas pallaista kiinni. Ja meillä on vähän taas tämmöinen henki täällä, että me tämmöinen 80-luvun uusi versio tästä, että me ollaan Euroopan omistaja joissakin firmapuolissa, mutta sitten toisaalta me kuitenkin koko ajan vuodetaan niin kuin pääomaa ulos ja kaikkea mahdollista ulos tästä maasta, että meillä on hyvinkin ristiriitainen tämä kuvio tässä. Joo, ole hyvä. Tähän sanoisin vielä, että se oli realismia silloin heimosotien aikaan, ettei lähdetty sinne siinä vaiheessa, varsinkin koska pääkaupunki oltiin siirretty jo Moskovaan, että se ei välttämättä olisi niin kuin lopettanut enää siinä vaiheessa millään tavoin vallankumousta kuitenkaan sitten. Mutta se, mikä minua tässä inkeriläisten tilanteessa on hävettänyt enemmän, oli se, mitä tapahtui 44 tilanteen jälkeen. Se oli ne ihmismäärät, mitä tätä lähdettiin pois, oli suuria. Ja ne tosiaankin monet eivät, joista joutuivat hyvin, hyvin laajalle kierrokselle, ennen kuin pääsi osa takaisin tänne sitten katsomaan, että mitä heidän konnuistaan oli jäljellä. Mutta sen mä huomasin myöskin siitä, että niin kova oli sitten kuitenkin Neuvosto-Venäjän paine siinä vaiheessa, että Ruotsikaan ei pystynyt vastustamaan. Ne lähetti myös heillä olleet inkeriläiset takaisin. Ja ettei se, kyllä sielläkin sitten tunnettiin se paine siinä vaiheessa. Ja yhden pienen asian sanoisin tästä vielä, että Stalinhan piti huonona asiana sitä, että karjalaiset evakuoituivat pois Karjalasta. Hän olisi halunnut, että suomalaiset karjalaiset olisi jäänyt sinne. Ja tämä ajatus pohjautui myös osittain sille, että hänelläkin oli tietty taju tästä niin kuin tyhjiölogiikasta. Myös vaikkakin loppusuhteessa hieman vääristynyt kuva tässä kansainvälisen oikeuden ja omaisuuden suhteesta. Hän myös ymmärsi tavallaan, että jos sen jää tämmöinen väestö tyhjiö, niin sen täyttäminen sillä tavalla, että se olisi jollakin tavalla kestävän näköistä, ei ole hyvä. Ja nythän tietysti se aika on mennyt ohi ja nyt se on tilanne elänyt paljon, mutta sinnehän tuotiin paljon väkeä just niin kuin Ukrainasta, Valko-Venäjältä ja tuolta, joka sitten ei välttämättä siellä hirveästi viihtynytkään, mutta tästä oli kuitenkin sitten Suomessa oli tehty tämä selkeä päätös, niin kuin me evakuoidaan se väestö tänne, mutta Stalin olisi halunnut, että hän olisi saanut koko paketin suomalaisineen, karjalaisineen, kaikkineen. No niin, iltamme alkaa joutua päätökseensä. Hyvät kunnioitettavat juhlamme puhujat, tohtori Petri Minkkinen ja tohtori Jarvo Luukkanen ja kokouksemme vieraat ja keskustelijat. Syvä kiitokseni ja osallistumista 100-vuotiaan Tarton rauhan juhlaan meidän kanssamme. Me olemme nyt saaneet nauttia aika kauan rauhasta ja vakaudesta Neuvostoliiton sortumisen jälkeen ja uuden Venäjän aikana.
Rauhan ja turvallisuuden säilyminen ei ole automaattista ja varmaa. Rauhaa ja demokratiaa ja itsenäisyyttä uhkaavat koko ajan sekä vanhat että uudet uhkat ja vaarat. Tämä COVID-19 kansainvälinen pandemia on vakava kansainvälinen kriisi, jolla on monia vaikutuksia. Kuten olemme nähneet, hybridivaikuttaminen, kyberuhkat, soluttautuminen, nakertaminen, maakaappaukset ja rajasodat ovat arkipäivää hyvin monimuotoisen konfliktien ohella, jopa varsin lähellä Suomea, Viroa, Eurooppaa ja Pohjoismaita. Monet ystäväni tekevät aktiivista arjen rauhantyötä ja myös maanpuolustustyötä. Olkaamme valppaana, mutta luottavaisia ja rauhan ja oikeudenmukaisuuden edistäjiä siellä, missä me kykenemme, omilla paikoillamme tässä elämässä ja maailmassa. Kiitokset kaikille osallistuneille myös verkossa. Iloisiin näkemiin ja kuulemiin ja tervetuloa Karelia-klubien jäseneksi ja Karjalan kuvallisen lukioiksi ja tilaajiksi. Turvallista kotimatkaa meille kaikille. Thank you.